Et muuten varmasti tiennyt, että kun sä syöt 100 kaloria puhasta proteiinia, niin todellisuudessa syöt vaan 70 kaloria. Okei, mä selitän sulle, miten toi toimii. Eli kun puhutaan oikeasti puhtaasta proteiinista, niin sun kroppa kuluttaa jopa 30% pelkästään sen ruoan prosessointiin. Eli muun muassa jauhamiseen ja ruoan sulatukseen. Ja sitten taas rasva, joka on lähempänä 0%, tai hiilihydraatit, jotka kuluttaa sitten about 10% siitä syödystä kokonaiskalorimäärästä. Eli jos otetaan aivan ääripää vaihtoehdot. Ihminen A, joka syö 2000 kaloria puhasta proteiinia päivässä. Ihminen B, joka syö 2000 kaloria puhasta hiilihydraattia päivässä. Käykin hyvin nopeasti ilmi, että ihminen A syö todellisuudessa ton verran koko päivän aikana. Ja ihminen B, joka syö puhasta hiilihydraattia, syö ton verran koko päivän aikana. Eli jos halutaan vielä rautalangasta vääntää, miten tää homma toimii, niin syödessä puhasta proteiinia sun keho joutuu enemmän töihin kuin syödessä rasvaa tai hiilihydraattia. Ja luonnollisesti, kun kroppa joutuu enemmän töihin, niin se myös kuluttaa enemmän. Eli sun 2000 kaloria puhasta proteiinia ei olekaan 2000 kaloria. Ja sen pohjalta voittekin tehdä omat johtopäätökset ja hyödyntää tätä tietoa jollain tapaa myös teidän omassa ruokavaliossa.